ainoa ennustettavissa oleva asia katastrofissa on se, että se mitä on ennustettu ei toteudu. Ensimmäiset uutiset kun kuulin, niin saman tien nousin tuolista ja sanoin, että nyt mulle tulee töitä, mulla on semmoinen hytinä. Finnairhan sitten ministeriöiden pyynnöstä järjesti tämmöisen erikoislennon. Käytettiin sitä semmoista termiä ambulanssilento, jossa sitten Finnair varusti yhden 757 ambulanssikoneeseen. Eli sinne laitettiin osa tämmöisiä ambulanssipaareja, osa tämmöisiä niin kuin katastrofipaareja, joita laitettiin tänne normaaliin matkustamoon. Ja täältä koneen mukaan lähti sitten lääkintähenkilöstöön. Muistasin, että olisiko ollut 14-16, ketä kotiutettiin tällä lennolla. Kaikki oli niin kuin baaripotilaita. Siinähän kovan urakan teki sitten tämä lääkintähenkilöstö, joka lensi sen 36 tuntia koko lenkin edestakaisin. Ja Finnairin mekanikko oli siellä matkalla mukana. Lentoasemahan venyi upeasti siinä, että järjesti tuonne. Voisi oikeastaan sanoa kenttäsairaalan tapainen porttialue, joka rakennettiin nopeat seinät ja sitten järjestettiin tälle meidän toiminnolle tilat ja Punaiselle Ristille tilat, missä oli tämä vaatehuolto ja kaikki tämä. Kolmen aikaan muistaakseni tuli kone ja siitä pari tuntia kesti sitten näiden baaripotilaiden purkaminen näihin eri puolta Suomeen tulleihin ambulansseihin, joka sitten lähti viemään näitä potilaita kotipaikkakunnilleen. Sen jälkeen hyvin pian alkoi sitten vainajien kotiottaminen. Täällä oltiin välillä aamu yöllä kolmen aikaa vastassa konetta, missä tuli arkkuja. Ja sitten meillä oli täällä tuolla lentokonehalliin varattu tila, mihin arkut sitten vainajat vietiin. Ja sieltä sitten aamulla tuli KRP:n edustajat paikalle ja sitten hautaustoimiston edustajat ruumisautojen kanssa. Ja sitten täällä oli omaisille ja vainajille semmoinen virallinen seremonia, oli tuolla liikelentoterminaalilla. Niin siellä hallin nurkassa joskus aamuilla istuskelin näiden vainajien kanssa, ihmettelin, että mitä kaikkea tässä työ eteensä tuo.